jalkaan. Ja huomaat, että sä voit kehittää sitä hyppyä siinä. Eiks vaan? Tuli hyvä hyppy. Vastuusta ei niinkaan jalkaa nyt. Tuu vielä kerran noksen samalla tavalla. Siihen sä laitat jalkaa takaisin, sä teet tilaa. Sä teet tän ihan täysin. Ei liikaa. Ja vähän jalkaa nyt. Hei! Riittää, hyvä. Kävi taas